Risk yes, but not too much. Joku kysyi multa äsken, että onko mulla ajokortti, niin mä vastasin toistaiseksi. Eikö se ole ihan samalla kuin kolosessa? Ihan samalla kuin sisäänmeno. Keke! Miten tänne tulit sitten mennä, niin kyllä sanoit, että ei sinne vähän menossa. Onko istuin hyvä? No mä oon pikkusen ehkä iso luisempi kuin Keke, että on mulla vähän ahdasta. Vähän polvet koukut vähän. Ei, mut niin pitää olla, että mä saan paremmin nää Pedalit on hallussa. Joo. Hyvä. Sitten kun toi valo on poistettu, niin silloin sulla on bensa. Äläkä rikko sitä. Samoin kuin laitos. Aha. Mitä katuisin vai mitä sitä tapahtuu? Puolustus ei ole käyttökelpoinen ollenkaan. Joo, hurja mies tuo Varjosaari, ei aina kuvia kunnioita eikä kumartele sen paremmin kuin Formula 1-siäkään. Kun puikkoon istuu, niin heti mennään ja lähes täyttä kuljetaan, ainakin niin kuin näin suomalaisen silmään. Tietysti ei tuossa... Orsi sanoi, että Jussi on ollut aina hyvä ajaja, mutta nyt hän ajaa hieman liian kovaa heidän autollaan. Ja näin kohtelias oli Jussi Varjosaari tuossa Kekelle ja Keken autolle, että hän tuli hyvissä ajoin pois sieltä. Ja näin lähtee nelipyörän Toyota Supra liikkeelle. Erittäin nopea vakioauto. Toyotasta kun puhuttiin, niin Juha Kankkunen siis sijoittui toiseksi harjoitusautollaan viime yönä eilen illalla. Siihen, että hänellä on vielä kaikki mahdollisuudet vielä vaikkapa. Taisi tulla uusi rataennätys.